Joo, morjes vaan kaikille. Mä oon Ruohosen Mika. Mulla on tänään vieraana Juvosen Arja, perussuomalaisten kansanedustaja. Ja tänään puhutaan vähän politiikasta. Tietysti varmaan kaikki arvas. Ja tietysti nyt alkuun, niin Arja voisi vähän esitellä ittees ensimmäiseksi. Joo, eli Arja Juvonen, kolmannen kauden kansanedustaja Uudeltamaalta, Espoosta. Sosiaali- ja terveysvaliokunnassa toimin, eli olen siellä meidän perussuomalaisten valiokunta vastaavana. Ja mitäs muuta kaikkea. Mm. Se on eduskuntatyö, ja sitten kuntapolitiikassa toimin Espoossa valtuutettuna ja kaupunginhallituksessa ja nyt tässä uusimmassa hallintohimmelissä myös, eli hyvinvointialueella aluevaltuutettuna Länsi-Uudellamaalla ja aluehallituksessa. Eli monta hommaa on ja niiden parissa pukeretaan. Jaha. Selvä. Miten sä alun perin lähdit politiikkaan niin kuin mukaan? Et tapahtuiko siinä jotain niin kuin erityistä vai mistä se sun kiinnostus politiikkaan alkoi? No mä lähdin ammattiyhdistystoimintaan eli Hoitajaliittoon. Joo. Ja hoitajat ja potilaat johdatti minut tähän poliittiselle tielle. Eli aina oli kannustettu kotoa, eli mun isäni on ollut aktiivinen politiikassa SMP:n aikoina jo. Ja hän aina kannusti, että kuule Arja, että lähde politiikkaan, että kun sulla on noin hyviä ja vahvojakin ideoita ja ajatuksia, että lähde parantamaan maailmaa. Joo. Kannustus tuli kotoa, mutta sitten vasta aikuisena, kun oli 3 lasta syntynyt ja aika pitkäkin työura takana jo hoitoalalla, niin Joo. silloin rohkaistuin ja uskalsin lähteä mukaan toimintaan. Ja Joo. ammattiyhdistysliikkeen kautta ja Joo. työpaikalla toimin luottamusmiehenä ja lähdin parantamaan ja ajamaan työntekijöiden asioita, parantamaan työoloja, ja sille tielle mä sitten jäin. Joo. Mikäs vuosi tämä on ollut, kun sä oot politiikkaa lähtenyt virallisesti niin kuin mukaan? Tämä oli 2007 muistaakseni. Jaha, joo. Silloin. No, joo. No mutta sitten kun sä aloitit eduskunnassa, niin yllättikö tässä eduskunnassa joku, kun sä aloitit edustajana täällä, niin joku asia tai jotkut asiat? No, ensimmäinen yllätys oli ehkä se, että täysistuntosali oli paljon pienempi kuin televisiossa oli Okay. nähnyt. Eli sitä hämmästeli, että niin kuin tiloja ja toisaalta Joo, sitten jo. Taas talon kauneutta, että se, niin kuin, se teki, se vaikutti. Okay. Mutta toki sitten se asioiden, kun lähdettiin käsittelemään asioita, niin tavallaan se hitaus ja miten kauan ja pitkään lakiesityksiä käsitellään ja miten pitkiä prosesseja ne on. Joo. Niin toki se. Ja oppositiossa, kun aloitettiin se toiminta, niin myös huomasin sen, että vastoin kun aina sanotaan, että oppositiosta ei voi vaikuttaa, niin olemalla sitkeä ja löytämällä epäkohtia, niin oppositiosta voi myös vaikuttaa, eli pystyin Joo. tekemään lakialoitteita, jotka sitten lähti etenemään ja niin poispäin. Joo, kyllä. No miten sä oot viihtynyt nyt eduskunnassa? No hyvin on viihtynyt, että töitä on joka päivä tehtäväksi ja ihmisten asioita, yhteiskunnan asioita on mahdollista hoitaa. Joo. Välillä on vaikeita isoja kokonaisuuksia, paljon luettavaa, paljon selvitettävää. Vaatii paneutumista paljon ja vie aikaa, mutta Joo. olen tykännyt. Tämä on just sitä työtä, mitä arvelin olevankin, eli politiikkaa, yhteisten asioiden ajamista. Ja täällä laitetaan sitten yhteiskunnan asioita kuntoon. Joo. Ja sitten kun ei välttämättä, jos ei saada niitä näkemyksiä hallituksen esityksiin läpi ja lakiin, niin sitten tehdään vastalauseita eriäviä, eli osoitetaan se perussuomalaisten Joo, kanta. Kyllä, kyllä. Joo. No sitten tämmöinen kysymys tähän väliin, että nyt on eduskuntavaali vuosi, niin miksi nyt kannattaa äänestää perussuomalaisia? No jos haluaa puolustaa ja pitää suomalaisten puolia, puolustaa omaa kotimaata ja isänmaan asioita, niin nyt täytyy äänestää perussuomalaisia. Perussuomalaiset on suomalaisten asioita ajava puolue. Mm. Me ollaan hiljaisten ääni, ollaan nostettu paljon asioita esille, halutaan puolustaa omaa kotimaata. Eli nyt on näytön paikka ja on tärkeää, että ihmiset lähtee vaaliuurnille ja muistaa mennä äänestämään. Tämä käsittämätön huulipunahallituksen toiminta, Suomen velkaantuminen ja tilanne, missä tällä hetkellä ollaan, niin on niin kaoottinen, että tällä tiellä ei voida jatkaa. Meidän on pakko priorisoida, pakko lähteä tekemään säästölistoja. Mm. Perussuomalaisten listat on selkeät ja meidän politiikka saa nykyään jo kannatusta myös
muiltakin puolueita jossakin asioissa. Että kyllä siellä on herätty kuuntelemaan muun muassa maahanmuuttoon liittyvistä avauksista. Joo, ja sitä on kyllä monta vuotta varmasti saanut käydä sitä maahanmuuttokeskustelua ennen kuin se on ruvennut menemään muille niin kuin järkeä. Kyllä, ja se väärin ymmärretyksi tuleminen on ollut ihan tähän päivään asti se meidän risti, että aina ymmärretään väärin, aina pöyristytään. Mutta esimerkiksi eilinen kyselytunnin keskustelu, kun puhuttiin työperäisestä maahanmuutosta, niin kyllä osoitti sen, että miten tärkeä asia ja teema, ja eihän toi ministeri ollut kuullut ollenkaan esimerkiksi poliisin lausunnoista liittyen siihen, minkälaisia kynnysrahoja liittyy kehitysmaista tulevien ihmisten töihin, työyrityksiin ja siihen, että he haluavat itselleen sitten työtä ja tulla tänne tekemään töitä. Joo, kyllä. Sitten vähän tuohon pääministeriin liittyvä kysymys. Marini haukku perussuomalaisia aika laajasti rasisteiksi, niin mitä sä ajattelit siitä silloin ja mitä sä ajattelet nyt siitä? Onko tämä niinku pelkkä vaalitemppu vai mikä se Marinin pointti tässä oli? No toki Marin halusi lausunnollaan ehkä säikäyttää, pelotella äänestäjiä, ihmisiä, saada tukea omille näkemyksille, omalle puolueelleen, vahvistaa sitä ajatusta, että demarit ei tee yhteistyötä perussuomalaisten kanssa, he haluavat meidän kanssa hallitukseen. Joo. Eli antaa se viesti, että äänestämällä perussuomalaisia niin tie on pystyssä ja silloin äänestät rasistista puoluetta. Ja olihan se vähän hölmö lausunto, hän oli hyvin kiihtyneessä mielentilassa, ei pystynyt hallitsemaan itseensä, kun katsoi sen lähetyksen, missä hän sen lausui. Se on täysin päätön lausunto. Se ei kuulu mielestäni politiikkaan, eikä varsinkaan vaalien alle. Sillä haluttiin vaikuttaa ja halutaan vaikuttaa ja säikäyttää muita. Joo. Okei. Ei anneta tolle sen enempää huomioon. Sitten täällä on lakijuttuja mennyt nyt lähiaikoina läpi. Ja mä olisin tuosta, translaki meni läpi nyt eduskunnassa. Joo. Niin mitä mieltä oot siitä, ja mä olisin tästä halunnut kuulla, että mikä on sun ajatus tästä? No tämä translaki käsiteltiin sosiaali- ja terveysvaliokunnassa, jossa toimin, ja me jätettiin siihen vastalause, eli hylkäysvastalause. Esiteltiin se eduskunnan istunnossa, esitettiin myös kaksi lausumaa, toinen liittyy sukupuolivaikutusten arviointiin, joka on täysin jätetty tästä laista tekemättä. Hallitukselle tähän saakka on ollut tosi tärkeä se, että nämä vaikutusarvioinnit tehdään, koska he on vahvasti tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden ajajia ja erityisesti naisten oikeuksien. Naisten oikeudet on noussut vahvasti esille monissa asiayhteyksissä. Toinen liittyy tähän urheiluun, eli transhenkilö saa mies, jos hän vaihtaa sukupuolta ilmoitusmenetelmällä naiseksi, niin hän saa suuren etulyöntiaseman urheilukisoissa, koska hän tuo sinne ne omat voimansa. Nämä oli meidän lausumat, mutta se lain sisältö, eli kun ennen olet tarvinnut lääketieteellisen selvityksen, psykiatri, psykologi, niin nyt se on pelkkä ilmoitusmenetelmä. Eli voit pelkällä omalla ilmoituksella ilmoittaa sukupuoleen, ja tämä on päätöntä. Tämä ei ole asia, jota tulisi edistää. Ja myös se, että hallitus liitti tähän lakiin lausuman, että myös alaikäisten lasten mahdollisuus vaihtaa sukupuolta ilmoituksella tulee selvittää. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että mahdollisesti myös tuoda sitä lainsäädäntöä. Eli meidän mielestä niin ilmoitusmenettely ei ole oikea tapa. Että vuoden välein. Alun perinhan laissa oli, että 30 päivän välein. Niin voitte vaan miettiä, että miten päätön lakiesitys, eli kuukauden välein voit vaihtaa sukupuolta. Mutta siinä sitten saatiin muutettua sen verran sitä lain sisältöä, että vuoden välein voit vaihtaa. Ja mikä siinä on vielä, sulle jää mahdollisuus vaihtaa se henkilöturvatunnus, sotutunnus, joka kerta uudelleen ja uudelleen ja uudelleen. Voit aina peittää henkilöllisyytesi, aloittaa alusta niin sanotusti. Joo. Siellä on mahdollisuus rikollisuudelle, petoksille ynnä muuta. Toki sitten se, että kun mies vaihtaa itsensä naiseksi ilmoituksella, niin meneekö hän sitten vankilasta, jos hän on miesten vankilassa, niin naisten vankilaan. Niin, samoin tulee nämä WC-tilat, pukuhuoneet, uimahallet on nostettu esimerkiksi esille. Joo. Eli kyllä tässä on paljon suuria kysymysmerkkejä, mutta tämä oli hallituksen yksi agenda ajan läpi ja näinhän sen tekivät. Olen miettinyt sitä, että jos huulipunahallitus olisi ollut huuliharppuhallitus, että siellä olisikin ollut miesministerit, niin olisiko tätä lakia ylipäänsä tuotu? Koska kun katsoin
äänestystulokset, niin 69 äänesti ei, kyllä, eli vastaan, ja heistä 50 oli miehiä ja 19 naisia. Mm. Niin mä ajattelen niin kuin tältä näkökannalta. Joo, kyllä. Mm. No tähän vähän nyt tämmöset, vähän jatkokysymys. Mä mietin itse tätä nimittäin, että haluan sulta kysyä tämmöistä tähän jatkokysymykseen, että uskotko, että tämä halvannuttaa hiukan eduskunnan uskottavuutta, kun tämä laki tuotiin ja tämä laki meni läpi? Koska mä perustan tämän siihen, että tuossa on vanhempien ihmisten kanssa keskustellut tästä aiheesta niin kuin nyt aikaisemmin, ja nyt sit siellä ei vanhempien ihmisten keskuudessa niin ei ainakaan ymmärretä tätä asiaa ollenkaan. Ja sanotaan, että 90 oli sitä mieltä, että uskottavuus eduskuntaa kohtaan laskee, kun tämmöinen laki meni läpi. Niin mikä sun käsitys on nyt, kun sä täällä päivittäin olet, niin olet ja teet täällä töitä, niin mikä sun käsitys on? No kyllähän se kansalaisten kanta on tuolla toreilla tullut selkeäksi, että meitähän käy jututtamassa eri puolueiden ihmiset. He saattaa olla myös muiden puolueiden kannattajia. Mutta kukaan ei ole vielä tullut sanoa mulle, että tämä on hyvä lakiesitys. Et kyllähän se kertoo siitä, että kansalaiset on pettyneitä ja hämmentyneitä. Ja vaikka olisit liberaali ja ajattelisit asioista myös avoimesti, niin sitä huolimatta tämä lakiesitys ei ole kansan mielestä välttämättä hyvä. Ja kyllä varmasti näin, että ihmiset niin kuin pohtii, että millä tasolla meidän lainsäädäntötyö ja lakien tekeminen on, kun tämmöinen laki tuotiin ja pidettiin niin tärkeänä tuoda vielä kauden lopussa. Mm. Ja sehän ohitti muun muassa vammaispalvelulain, joka on meillä eduskunnassa ollut käsittelyssä pitkään ja jonka piti astua voimaan jo 1.1.23, eli tämän vuoden alussa. Mm. Ja sehän on ihan vielä työn alla, että me tehdään viime metreillä vammaislainsäädäntöä, jonka olisi kuulunut olla priorisointilistalla ykkösenä, mutta tämä meni ohi. Tämä priorisoitiin siihen. Kyllä, edelleen. Ja se kertoo sen, että nyt ollaan tehty lainsäädäntö, joka koskettaa pientä ihmisryhmää. Joo. Ja sitten kun me mietitään, että miten monia ihmisiä esimerkiksi tämä vammaislainsäädäntö koskee ja heidän palvelujen parantaminen, yhdenvertaisuuden parantaminen, kaiken sen, mitä heidän elämään liittyy, niin mä pahoin pelkään, että me ei saada vammaislakia tällä kaudella tehtyä. Jos saadaan, niin kiirettä pitää. Joo, ei ole enää paljon aikaa tässä jäljellä. Joo, kyllä. Mitä mieltä olet niin kuin isossa kuvassa tästä nykyhallituksen niin kuin politiikasta ja tavallaan se, että mikä siinä on pahiten niin kuin pielessä? No, oikeuskanslerihan nosti myös kertomuksessaan esiin sen hyvän tavan tehdä lainsäädäntöä. Mm. Eli on ollut lakeja, että vaikutusten arvioinnit on jäänyt tekemättä. Esimerkiksi nyt tämä translaki. Joo. Sitten on tuotu lainsäädäntöä, kuten esimerkiksi sote-uudistus, joka on täysin keskeeräinen. Mm. Sieltä puuttuu rahoitusta, eli ollaan luotu hyvinvointialueet, ollaan perustettu 21 aluetta, plus Helsinki kuuluu tähän sote-pakettiin, ja nyt mietitään, että mistä sinne saadaan rahaa. Mm. Siinä lakiin on jäänyt porsaanreikiä, muun muassa liittyen harmonisointiin. Hallitus ei huomioinut sitä, että harmonisoinnilla muun muassa voidaan heikentää ihmisten saamaa tuloa. Muun muassa omaishoitajilta leikattiin nyt Länsi-Uudellamaalla 350 euroa esimerkiksi Espoossa. Ja kokoomus oli siinä muuten tukena. He kannatti sitä, että leikataan 350 euroa. Niin onhan nämä hirveitä asioita, mitä lakeihin on sisällytetty. Kyllä. Ja toki muutenkin hallituksen toiminta, velanotot, päättömät lainsäädännöt, oppivelvollisuusiän pidentäminen. Täällä on paljon semmoisia. Elvytyspaketti, mitä ei voi käsittää eikä ymmärtää. Eli paljon on niin kuin nielty, on laitettu nielemään tätä kettinkiä ja sitten pitää vaan niin kuin sanoa, että ei ole hyvä. Ja sen takia mä toivon, että kansalaiset on sen huomannut ja sitten vaaleissa äänestää perussuomalaisia. Joo, kyllä. Hypätään vähän toisenlaiseen kysymykseen. Sinulle erittäin tuttuun kysymykseen. Mikä sun mielestä on suurin syy, että sairaanhoitajat ja terveydenhoitajat ei viihdy siinä omassa työssään, vaan sieltä on lähtenyt aika paljon porukkaa pois vaihtaa alaa, niin
ja mitä sillä asialle pitäisi tehdä, jotta näin ei enää jatkuisi? No, tämä vanhustenhoidon tilannehan on kestänyt pitkään, sehän on vuosien prosessi ja ehkä hoitajat on siellä, tai ovatkin huomanneet työn raskauden ja palkkaustason, työolot. Hoitajatkin on perheellisiä ja ehkä kokeneet sen, että kolmivuorotyö on raskasta, mutta palkkaus on yksi suuri asia. Mutta nyt tämä korona-aika, niin varmaan vielä erityisesti näytti hoitajille sen, että miten ahtaalle heidät voidaan laittaa. Heillähän ei annettu koronakorvauksia erikseen, vaikka he tavallaan, kun emme tiedetty sairaudesta mitään koronasta, niin oma henkensä uhalla siellä tekivät töitä ja monet varmasti säikähtivät ja jäävät pois alalta, vaihtoivat alaa, koska samaan palkan saat muualtakin. Ja kyllä nämä ratkaisut olisi pitänyt jo aikaa sitten jo. Me ollaan tiedetty, että väestö vanhenee, me tarvitaan hoitohenkilöstöä, me tarvitaan hoivapaikkoja. Siinä on iso kokonaisuus. Hoivayksiköistä on siirretty ihmisiä kotihoitoon ja se kotihoidon kenttä on myös aika haasteellinen työ. Joutuu siirtymään paikasta paikkaan hyvinkin nopeassa tahdissa ja tekemään erilaisissa työoloissa ja näkemään kotona olevan ihmisen myös sen ahdingon. Siellä on henkilöitä, jotka on hyvin huonokuntoisia. Hoitajille tulee eettinen stressi, mikä on myös tärkeä asia. Sitten ei välttämättä ajatella, että ihminen kokee, että en voi tehdä tarpeeksi, vaikka haluaisin. Ja nämä on ne syyt. Toki se palkkapolitiikka pääkaupunkiseudulla. Asuntojen kalleus, olisi tärkeää, että työsuhdeasuntoja annetaan hoitajille ja turvataan sitä arkea. Joo. Mitä siinä työoloissa vielä olisi sellaisia, mistä nyt kannattaisi lähteä se parantaminen? Niin mitä ne olisi konkreettisesti? No toki se johtaminen, selkeät toimenkuvat. Sitten lainsäädäntö, nyt puhutaan esimerkiksi ikäihmisistä, koska sieltähän puuttuu hyvin paljon myös tämän henkilöstömitoituksen, kun se tulee voimaan, niin jotta me löydetään ne henkilöstö. Niin lainsäädäntöä tulisi nyt tulkita sillä tavalla, kun se on kirjoitettu. Eli nyt me voidaan rekrytoida sinne vanhustenhoitoon esimerkiksi hoiva-avustajia, erilaisen koulutuksen omaavia henkilöitä. Eli ei tarvitse aina olla se lähihoitaja tai sairaanhoitaja. Että otetaan se kaikki resurssi käyttöön. Ja kyllä mä näkisin, että meidän tulee myös miettiä se, että millä koulutustasolla voit esimerkiksi vanhustenhoidossa työskennellä, koska me tarvitaan sairaanhoitajia ja lähihoitajia myös sairaaloihin, päivystyksiin, ensiapuihin. Ja nyt viime vuoden keväällä yhteyshaun yhteydessä niin havaittiin, että ensihoitajiksi haluaa paljon nuoria, mutta heidän koulutuspaikkoja on todella vähän. Eli nyt pitäisi kiireesti lisätä koulutuspaikkoja sinne, mikä ala kiinnostaa nuoria, jotta saadaan sinne hoitoalalle edes jonkun alan osaajia. Hyvää johtamista, työntekijöiden kuuntelemista, toki vaikuttamista omiin työaikoihin, ymmärrystä, niin kaikkea sitä tarvitaan. Ja se, että kun olet perehdyttäjänä, ohjaajana uudelle työntekijälle, niin se huomataan myös siellä työyhteisössä, että siihen annetaan se oma rauha, koska monesti työntekijä ohjaa sitä uutta työkaveria oman työnsä ohessa. Samaan opiskelijoiden kanssa, että olisi tärkeää, että opiskelijat pääsevät harjoitteluun sinne työkentälle ja heille annetaan se työntekijä, joka sitten heitä pystyy ohjaamaan ja siihen annettu aika. Tämä on ongelma siinä, että opiskelijoilla ei tahdo olla sitä välttämättä sitä mahdollisuutta saada hyvää ohjausta, koska ei ole hoitajia ja siellä on alituinen kiire. Niin ei saa siihen perehdytysvaiheeseen, ohjaamisvaiheeseen ja opiskeluvaiheeseen ei saa riittävästi tukea. Ei saa tukea riittävästi ja nyt toki tämä korona-aikahan on rajoittanut myös harjoittelua, käytännön harjoitteluja kuin myös koko opiskelua. Eli alalle tulevat on varmaan olleet aika epävarmassa tilassa, kun ovat valmistuneet. Kyllä. Sitten voitaisiin siirtyä seuraavaan tämmöiseen isoon asiaan. Niin kuinka huolissaan sä oot tästä Suomen velkaantumisesta? No todella huolissani, että jos en olisi huolissani, niin olisi aika välinpitämätöntä touhua. Eli kyllähän se velkaantuminen on siinä mallissa, että nyt esimerkiksi kun lisätalousarviota oltiin ottamassa, niin siitähän piti lohkaista jo suuri osa korkojen maksuun. Eli eihän me voida jatkaa velkaantumisen tiellä, mutta hallituksen linja on ollut semmoinen maailmaa syleilevä, kun kaikille annetaan kaikkea, niin kukaan ei ole sinua vastaan.
Ja mitä enemmän loppua kohti tämä vaalikausi menee, niin joo, sitä avokätisempiä ollaan. Joo. Ja tilanne on kyllä huolestuttava. Joo, kyllä. Joo. Se on ja siellä on kaikki asiantuntijoita on paljon tästä pelkaantumisesta haastateltu eri medioissa, niin siellä on niin kuin kaikki varoittanut just tästä korosta, mistä mainitsit, että ne korkokulut on niin kauheat tässä tulevaisuudessa, että siihen menee tosiaan se iso osa jo. Ja ei ole niin kuin, ei ole helppoa, että jotenkin tämä niin kuin, tämä näyttää siis tuonne tavallisen kansalaiselle, että tämä näyttää semmoiselta niin kuin, että ei ole huolella häivää, kun otetaan velkaa lisää, mutta miltä se näyttää tämä eduskunnan sisällä, kun kuuntelee sitä keskustelua ja käytte sitä täällä? No onhan se päätöntä. Joo. Että jos nyt oikein muistan, niin lisätalousarvio oli 1,5 miljardia arvioitu, ja siitä miljardi olisi mennyt näiden velkojen korkoihin. Niin onhan se nyt ihan älytöntä, että me puhutaan, kun samalla kerrotaan, että hyvinvointialueelta puuttuu se 1,4 miljardia. Joo. No nyt ministeri kertoi, että sinne saadaan 500 miljoonaa, mutta eihän se riitä mihinkään. Ja sekin otetaan ensi vuoden budjetista, eli tavallaan me otetaan first cuttia ensi vuodelta, jotta saadaan hoidettua asioita, jotka he ovat säätäneet, eli hyvinvointialueiden toimintaa tilanteessa, jossa heillä ei ole ollut edes tietoa siitä rahoituksesta, että siellä on paljon isoja kysymyksiä. Eli tuntuu, että se tärkein osa-alue, ihmisen hoitaminen, vanhusten hoitaminen, terveydestä huolehtiminen, niin kun sinne pitäisi kohdentaa sitä rahoitusta, niin se on jo puuttuva. Joo. Ja alueet joutuu tekemään alijäämäiset budjetit ensi vuoden alusta. Mutta toki on myönnettävä se, että tämä 4 vuotta on ollut kovaa aikaa. Tähän on liittynyt korona ja sen myötä erilaiset rajoitustoimenpiteet. Ja myös se, että eihän kukaan tiennyt, kun korona tuli, että minkälaisesta taudista, sairaudesta on kyse. Joo. Eli kyllähän siellä tehtiin paljon sitä tukea myös yrityksille ja toimijoille. Mutta sitten on niitä asioita, joihin olisi pitänyt laittaa kertalaakista niin kuin se piste. Joo. Kehitysyhteistyörahoissa on paljon väärinkäyttöä. Joo. Maahanmuuttopolitiikka, ylimääräinen sosiaaliturva esimerkiksi nyt laittomasti maassa oleskeleville vuoden alusta avattiin sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut. Eli he saavat myös kiireettömän hoidon, kun se ei sinne pääse suomalainenkaan. Kyllä. Eli tämmöistä ylimääräistä ja toki elvytyspaketti. Ja sitten miettiä, että niitä lakeja, mitkä tuovat paljon kustannuksia yhteiskunnalle, niin ei tule tällä kaudella säätää. Joo. Tuosta on hyvä nyt hypätäkin siihen kehitysyhteistyörahaan, niin pitääkö se paikkaa 1,2 miljardia vaalikaudessa se raha, mitä siihen niin kuin laitetaan? No jos oikein muistan, niin se on juurikin tällä kaudella, eli nyt vuonna 2023, mutta mielestäni se on ollut vähän enemmän esimerkiksi viime vuonna. Että jos 1,3. Olisiko ollut jotain tällaista? Joo. Ja kaikkein pöyristyttävintähän tässä on se, että kehitysyhteistyövarojen käyttöön on liittynyt niin paljon väärinkäytöksiä. Ja olen seurannut tämän 4 vuotta tätä tilannetta ja 4 kirjallista kysymystä jättänyt aiheesta. Okay. Viimeisin, oliko viikko sitten, kun jälleen kerran nousi esille väärinkäytökset liittyen kehitysyhteistyörahoihin. Kerroksä siitä vähän lisää, missä se oli, mistä tämä selvisi, tämä väärinkäytö? No tämä ensimmäinen kirjallinen kysymys liittyy Sambian käyttämiin rahoihin, eli Sambialle annettiin kehitysyhteistyöapua ja ne käytti ne rahat ihan täysin väärin. Ja okay. Silloin päätettiin, että Sambian kanssa lopetetaan yhteistyö vuonna 2023. Ja jos muistan oikein, niin se oli, olikohan se vuonna 2019, kun tein sen kysymyksen, niin kuitenkin hämmenti se, että 3 vuotta kuitenkin on maksettu sitä tukea, vaikka tiedettiin jo silloin, että väärinkäytöksiä on. Sitten täällä on Afrikan pankille annettua lainaa. Yksi liittyy siihen, siellä on havaittu väärinkäytöksiä, että päätökset on tehty väärässä järjestyksessä. Joo. Jopa oikeuskansleri Pöysti antoi vuoden lopussa asiaan kommenttinsa tai huomautuksen, millä nimellä se niin kuin kulkee. Ja nyt tämä viimeisin väärinkäytös liittyy projektiin, jossa on havaittu olevan seksuaalista häirintää hyväksikäyttöä. Oh. Ja tämä on pitkään ollut vireillä, mutta ulkoministeriö ei ole siitä informoinut, eli tavallaan sitä on niin kuin pimitetty. Ja tämä on se viimeisin väärinkäytös. Ja yleensä näissä kehitysyhteistyörahoissa yhdistävä piirre on se, että rahoja menee
erilaisiin konsulttipalveluihin, erilaisiin jonne joutaviin projekteihin. Niitä saattaa mennä aterioiden maksamiseen, eli ihan tämmöiseen, eli kun kissa on pois, hiiret on pöydällä ja väärinkäytöksiä tapahtuu maissa, jossa ei ole rahaa. Joo. Eli johtajat puhaltaa suomalaisten rahoja, veronmaksajien rahoja, ja olen vaatinut ulkopuolista auditointia ulkoministeriöön ja erityisselvitystä näihin asioihin. Joo, se on varmaan ihan välttämätön tässä tilassa, kun jos noipaa tulee väärinkäytöksi ilmi, niin silloin se asia pitäisi tutkia ilman muuta. Kyllä, ja sitten mä pidän hyvänä, mun mielestä oikeuskansleri Tuomas Pöysti on hyvä tyyppi, että hän kyllä reagoi, että hän on peräti antanut kaksi kannanottoa liittyen kehitysyhteistyörahojen väärinkäyttöön, että ne on tärkeitä huomioita, ja silloin kun oikeuskansleri ärähtää, niin silloin oikeasti pitää toimia. Ja se, että perussuomalaisten kanta on ollut koko ajan se, että kehitysyhteistyörahojen käytössä on oltava tarkkana ja sieltä priorisoitava ja mieluummin vietävä apua sinne paikan päälle, kuin että lähetetään rahasummia. Meidän pitää tietää, mitä rahoilla tehdään. Kyllä, joo. Okei. Okay. Siirrytään sitten seuraavaan aiheeseen. Vaalikiertue on menossa. Käydään torilla ja kierretään. Niin, siitä mä olisin halunnut kysyä, että mistä ihmiset puhuu siellä vaaliteltoilla tällä hetkellä? Mikä on kuumin peruna? Onko se tämä energiahinta vai mikä siellä on tällä hetkellä? Mun täytyy kyllä sanoa, että sote-politiikka, vanhustenhoito. Vanhustenhoito, terveydenhuolto, lääkärille pääsy. On niitä kysymyksiä, joita mulle on esitetty koko tämän 3 kautta, kun on ollut eduskunnassa. Joo. Muistan kerran, kun menin esimerkiksi satamaan, tapaamaan satamassa toimijoita. Ja ajattelin, että siellä varmaan kysytään minulta tosi vaikeita asioita, että osaanko mä vastata. Että varmaan jostakin niin kuin semmoisista todella veneilyyn liittyvistä asioista. Niin eikä mitään, että tuulen ahavoittama satamamies aloitti keskustelun sillä, että mitä minä teen, kun minun äitini ei saa hoitoa. Ja se kertoo sen, että nämä terveydenhuollon kysymykset koskettaa meitä kaikkia. Me ollaan kaikki siinä veneessä, että ennemmin tai myöhemmin autetaan läheisiämme, taistellaan palveluista. Eli tämä on niin kuin se, mä käytän tätä aina esimerkkinä, koska se oli mulle niin semmoinen, että apua, että ihan oikeasti nämä on tärkeitä teemoja. Joo. Mutta toki tämä velkaantuminen, Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan, energian, sähkön hinta, bensa, liikkuminen, autoilu. Eli meillä on suurimmalla osalla autot ja Uusimaa, missä nyt itse kierrän, kun täällä olen ehdolla, niin tämäkin on laaja alue ja ihmisten täytyy päästä liikkumaan, niin se on myös semmoinen, mikä puhututtaa paljon. Joo. Arjessa selviäminen, niin kyllä ihmiset on niistä aiheista kiinnostuneita ja ihan puhtaasti myös palaute siitä, että mihin nykyhallitus on meidät vienyt. Että yleensä ihmiset näistä pitäkää pintanne, pitäkää puolenne, tuo hallitus on vienyt Suomen ihan ahdinkoon. Näitä teemoja. Joo, kyllä se varmaan näiden asioiden ympärillä niin kuin pyörii. Ja eläkeläiset on hyvin huolissaan siitä, he eivät ole omasta pärjäämisestä, vaan he on läheistensä, lapsiensa, lasten lapsiensa pärjäämisestä huolissaan. Ja heidän viesti on se, että kun me ollaan työt tehty ja me ollaan rakennettu yhteiskuntaa, maksettu asuntovelkamme, mikä heidän tilanne nyt on ja heidän lasten tilanne, ja tehkää jotakin. Että he toivoisivat, että heistä puhuttaisiin myös. Että se on, että he kaipaavat, että puhukaa meistä, kertokaa mitä me niin kuin täällä teille mitä me kerrotaan teille. Joo. Että vappu satanen jäi saamatta, että luottamus hallitukseen on nolla. Joo, se on kyllä ihan niin kuin järkyttävää silloin, kun ne huuteli sitä rahaa tuolla torilla ja sitten se jäi tosiaan saamatin, niin toi. Ei sillä ainakaan ketään puolelleen saatu. Niin, tämä on, sanat muistetaan ja siinä mielessä niin niiden kanssa pitää olla tarkkana. Eli pitää niin kuin kantaa sitten vastuuta niistä sanoista. Kyllä. Tietysti poliitikot joskus saattaa luvata liikaa. Ja aina meiltäkin kysytään, mikä on sinun vaalilupauksesi, niin sitten pitää muistaa kertoa, että yritän ja teen parhaani. Kyllä, kyllä. Ja lupaan ajaa niitä asioita, joita olen luvannut, mutta aina ei välttämättä saa vietyä asioita maaliin. Mutta kyllä tämä oli demareilta semmoinen yksi aprillipila. Niin, se oli just semmoinen. Hoitajamitoituksen rinnalla. Joo. Paljon puhetta.
Joo. Se hoitajamitoitus oli vielä sillä, että silloin asiantuntijathan varoitti siitä, miten siinä hommassa käy. Kyllä. Ja silti hän jääräpäisesti jankkasi, että ei tässä ole mitään hätää. Ja eikö se ollut Kiuru, jos mä muistan oikein, niin sanotaan 2 tunnin homma. Kyllä, joo. Ja nyt ollaan nähty, että 2 tuntia ei riittänyt. 4 vuotta kesti, oltiin samassa valiokunnassa silloin, hän oli oppositiossa. Joo. Se oli sitä aikaa, kun hekin sitä vaati. Ja hoitajamitoituksella ja sen puhumisella he onnistuvat voittamaan perussuomalaiset vaaleissa. He sai 7000 ääntä enemmän vain kuin perussuomalaiset. Joo. Ja se oli yksinomaan tämä vanhustenhoidon teema ja hoitajamitoituksen teema, millä he kiri siinä lopussa menivät. Jaha. Eli tämä oli, tämä oli se syy, ja nyt se kuivu kasaan, mutta kyllähän minä vanhana hoitajakonkarina, kun olen näitä erilaisia mitoituksia tuolla 20 vuotta ylikin toteuttanut, niin ymmärsin sen, että onhan tämä haasteellinen toteuttaa. Jos he ei heti tartu toimeen, niin ei he sitä tule saavuttamaan. Eli koulutuspaikkoja, opiskelijoita, työoloja, palkkausta, koronalisä olisi ehdottomasti pitänyt. Mm. Rekrytointia ulkomailta takaisin suomalaisille. Meillä on Ruotsissa, Norjassa paljon työntekijöitä. Korona-aikaan muuten Ruotsi rekrytoi Suomesta hoitajia. Jaha, he hakivat, heillä oli isommat palkat siellä ja sinne siirtyi varmasti myös suomalaisia hoitajia. Joo, se mistä mainitsit tuossa nyt siitä koronatuosta, mikä jäi nyt hoitajille maksamatta, niin se on iso moka. Sitä rahaa on kylvetty ihan joka paikkaan, mutta siihen ei riittänyt. Se on moka ja hyvä, että nostit tämän vielä tässä esille, koska mä haluan muistuttaa siitä, että nyt hoitajaliitot, kun oli lakossa, niin hehän sai neuvoteltua koronalisään tähän palkkasopuun. Ja se maksetaan nyt huhtikuussa. Tämän vuoden huhtikuussa niille hoitajille, jotka on olleet vakituisessa työsuhteessa sieltä koronan alusta lähtien, siinä on joku tietty päivämäärä huhtikuuhun 23 saakka. Okay. Mutta tässä on semmoinen ongelma ja semmoinen valuvika, että jotkut hoitajat joutuivat siirtymään pois. Oli esimerkiksi matkalaisia, että oli Helsingissä töissä, Espoossa töissä, mutta kun tuli korona, tuli esimerkiksi Uudenmaan sulku, niin he siirtyivät sinne omalle paikkakunnalle takaisin. Siellä oli esimerkiksi perheet. Joo. Eli he lähtivät omalle paikkakunnalle ja menivät siellä välittömästi töihin, esimerkiksi oma alueen sairaalaan. Saattoi olla, että Meilahdesta hoitaja siirtyi takaisin Turkuun tai Tampereelle, meni paikalliseen sairaalaan välittömästi töihin, eli vaihtoi vain työyksikköä. Joo. Niin hän ei ole silloin oikeutettu saamaan tätä koronalisää. Ja tässä on virhe, koska se olisi pitänyt myös niille, jotka vaihtaa työpaikkaa koronasta johtuvista syistä. Joo. Mutta työ jatkuu sitten muualla yhteiskunnan hyväksi. Siinä jäi tuommoinen valuvika. Tässä on valuvika, joo. Ja mä ajattelin, että mun täytyy varmaan ottaa se nyt esille vielä tässä, koska ilman muuta se on valuvika. Joo, olisikohan se mitenkään korjattavissa, niin sitä täytyy kysyä vielä sitten. Joo. Mutta hei, tuossa aluksi sanoitkin, että oot kuntapolitiikassa mukana, niin miten pitkään sä oot kuntapolitiikassa ollut mukana? Minä vuonna lähdit sinne? No mä lähdin ensin kuntapolitiikkaan, eli ennen eduskuntaa, eli 2008 taisi olla ensimmäiset kuntavaalit Espoossa, ja siellä pääsin läpi. Jaha. Mitäs millaisissa luottamustehtävissä sä oot kuntapolitiikassa ollut tai olet? No mulla on ollut tosi hyvä toimintakenttä. Mä olen saanut olla kaupunginhallituksessa, mä oon toiminut valtuuston varapuheenjohtajana, elinkeinojaostossa, sosiaali- ja terveyslautakunnassa. Sitten mä oon toiminut tämmöisessä hyvinvoiva Espoo-ohjaustyöryhmän puheenjohtajana viime kaudella, missä kehitettiin paljon mielenterveyteen hyvinvointiin liittyviä asioita. Ja missäs mä olen vielä vammaisneuvostossa tällä hetkellä vaikutan kaupunginhallituksen edustajana. Eli semmoinen iso kattaus, mitä kaikkea on päässyt näkemään ja pystynyt vaikuttamaan moniin asioihin. Joo. Ja toki se valtuusto vielä. Niin juu. Mutta tällä hetkellä on kaupunginhallituksessa ja valtuustossa, eli nyt on niin kuin 2. Ja se vammaisneuvosto. Joo. Vakuuttavalta kuulostaa, että joo. Mites sitten tämmöistä kysynyt, miten Espoossa pystytään tekemään eri puolueiden kanssa yhteistyötä? No siellä kaupunginhallituksessa nimenomaan. Kyllähän me pyritään tekemään yhteistyötä ja tehdäänkin sitä tarvittaessa, mutta on myös selkeitä ja isojakin näkemyseroja. Joo. Ja on valtuuston istuntoja, joissa
saadaan paljon palautetta muilta ryhmiltä, joiltakin ryhmiltä, että meidän puheenvuoroja saatetaan hyvinkin vahvasti kritisoida ja arvostella. Ja tuntuu välillä, että se oman näkemyksen esittäminen saa niin kuin palautetta. Että ollaan nostettu muun muassa esiin sitä, että muuttoliikenne Espooseen on niitä, jotka eivät tuon veroeuroja, vaan ovat mieluummin saaja-asemassa. Eli meillä muuttaa paljon maahanmuuttajataustasta väestöä ja eivät välttämättä tule töihin. Heille pitää olla palvelut, koulu, varhaiskasvatus, asunto, tarjonta ja tästä me ollaan pidetty ääntä. Joo. Eli tämä pitäisi huomioida paremmin sitten, kun valtio antaa rahoitusta, niin huomioida sitten Espoon osuudet näissä paremmin. Eli joo. Me ollaan järjestäjiä, mutta me ei olla sitten saajia. Että tämä niin kuin on esimerkiksi mikä hiertää. Joo. No mutta sitten hei, sä oot hakemassa jatkokautta. Kierrät kenttää ja haet eduskuntaa jatkokautta. Se on hieno homma. Niin haluatko sä siitä jotain nostaa vielä esille? Miksi sä haluat jatkaa? No mä oon mä olen tämmöinen maailman parantaja ja hoitajien ja vanhusten ja terveydenhuollon asiat ei ole vielä valmiita, ne on vielä keskeneräisiä ja haluan jatkaa sillä tiellä, että teen täällä parhaani, että vien asioita eteenpäin. Toki Suomen puolustaminen, suomalaisuuden puolustaminen, oman isänmaan asiat, perussuomalaisen aatteen, liikkeen eteenpäin Joo. vieminen, niin se on tärkeää. Joo. Ja se, että haluan olla myös esimerkkinä siinä, että oppositiosta voi vaikuttaa, lakialoitteita on edennyt, toimenpidealoitteita on otettu käsittelyyn ja se, että aktiivisella kiertämisellä saat tuotua ihmisten äänen tänne eduskuntaan. Että on pyrkinyt olemaan tavoitettavissa ja kiertänyt paljon kentällä ja kuunnellut ihmisiä ja yrittänyt tehdä sen, että ihmisten ääni tulee myös tänne kuultaviin. Joo. Tänne pääkallo keskukseen niin sanotusti. Kyllä. Joo, sitten ennen kuin lopetellaan niin mitä sä haluaisit nostaa vielä esille? Haluaisitko kiteyttää jotain nyt tähän loppuun? No mitä mä nyt sanoisin? No perussuomalaiset on Suomen paras toripuolue, perussuomalaiset ylipäänsä Suomen paras puolue. Täällä on mahtavia kansanedustajia, jotka tekee työnsä tunnollisesti ja ahkerasti ja ollaan kantaa ottavia ja ihmisten tavoitettavissa. Mä toivon, että ihmiset äänestätte perussuomalaisia, jotta me saadaan näytettyä kaikille, että me ollaan tuleva hallituspuolue ja pääministeripuolue, että eiköhän me tehdä Riikka Purrasta pääministeri. Ja toki toivon, että saisin itsekin jatkoa edustajana toiminnassa, mutta jos ei sitä jatkoa tule, niin työtä löytyy, että tämä terveydenhuoltoala on niin tärkeä, merkittävä ja sinne siellä on tekijöistä pulaa, niin Joo. hommat jatkuu sitten muulla sektorilla. Niin, kyllä. Toivotaan nyt, että jatkuu täällä. äänestäjät päättää. Äänestäjät päättää. Joo, se on demokratia. Se on 2.4. se päivä, milloin äänestetään. 2.4. Kyllä, joo. Hei, kiitos kun tulit tähän jaksoon. Kiitoksia. Kiitos kaikille ja terveisiä kaikille tätä eduskunnasta. Joo, ja pistäkää tämä mun kanava sinne tilaukseen YouTubeen, niin näette aina, kun tulee uusi jakso. Hyvä, kiitti, Hyvä. Moi. Kiitos, heippa.